Niin, lähdettiin tällaiselle päiväretkelle luontoon. Talviretki. Nyt näyttääkin talviselta, puut on lumisia. Niin. Onko se vähän hourunen se? En mä tiedä, onko tämän puolen toi kamera sitten, onko se Aha. töhnäinen. On kyllä ihan talvinen sää loppupelissä. Niin on. Ei voi tehdä lumienkeleitä. Saa nyt nähdä minkälainen tuolla mettässä on. No niin, vähän jänskättää. No, ei meillä ole tavoitteena kun mennä tuohon 1,5 kilsan päähän. Siellä on semmoinen laavu. Paistaa makkaraa ja keittää kahvia. Ollaan ulkona. Mä menen tänne. Siinä on liukasta tuossa autourussa. Ai sä peesaat. Älä mene, siellä on jäistä. Talvista järvimaisemaa. En kyllä muista mikä tämän järven nimi on. On sulla kartta. On niin. Täällä vie ihan polku. Mihin sä jäit? Mikäs reikä tossa? Reikä. Häh? No siinä on reikä. Ketunkolo. Juusti joo. Paikkapaikoin on jotakin liukasta. Että No ei entäs paljon. Tuo silta näyttää ihan tommoselta. No niin, evät olisi kaivettu esille. Siinä vaan näpy. No kun tuli työvuoroja tänne puhelimeen, niin mitä vastata? Ei nyt, onneksi ensi viikolla. Nuotio on saatu sytytettyä. Kohta aletaan makkaranpaistoon. No niin, nyt aletaan makkaranpaistoon. Vai mitä? Ei tässä vissiin ääni. Aika video. Ei tää oo aukse tää. Ai se missä menee video. Oi se kato nyt meniks tää sitten. Voi ei, mä laitoin video vahingossa tonne. Mä luulen, että se oli toi. Hanskatkin on jossain. No niin. Tässä hyödyt. Hanskoja vietiin. Missä ne on? Siinä penkillä. Vai mitkä hanskat? Ne mun sormet. Ne. Täällä. Se on kaikki hanskat siinä. Mikä menee videoon? Tää on touhu. Ai jaa. No varsinaista touhua mä oon tässä häärännyt. Ja... Onko se jostain se Mikä? sisällä? Se on tossa mun sivutaskussa tuossa repussa. Ja ne paperitkin on siellä. Ei nyt tapahdu mitään oikein tässä. Mitä ne?
Mä voin runoilla. Talviretki, onnen hetki säilyy sydämiin. Tuleeko vähän pitkä makkaranpaistovideo? Siellä makkarat lämpiää. Tällainen video sen töikin. No ei ollut onneksi pitkä eikä paha. Ai. Se on kapanossa. Onko? Kato nyt ihan selvästi höyryä. Ne. Kato aina mun tulee tämmönen Musta mikä tää kyrsä. nyt on sitten? Musta kyrsä. Musta makkara. Tai Eikä olla edes Tampereella. no ei olla. Kiilosmakkara. Aha. Tuli räiskyy nuotiossa, savu hiljaa leijailee. Ja nyt illan tummetessa meille metsää kuiskailee. Oi, Ta. mitä? No niin. Talviretkellä tarvii kuumaa juomaa. Tuli vähän vilu tuosta kylmästä mehusta, niin nyt viritellään trangiaan tulet ja vettä kiehumaan ja cappuccinokahvia kuksaa. Ai cappuccinot Eikö se ollut cappuccino? Oli. No niin. Oli se. No niin. Sinne. Paljon keitetään. No en mä osaa sanoa. Sä oot varannut 2 kuppia sitä. On täällä vieläkin. Okei. No. Tästä sellainen kevyt kenttä huikkaa. Ai sinolia. No ei kannata. Jussi joo. Tsoukki. Noniin. Sinne. Kansi kiinni. Omaiset on nähnyt. Älä höpsötä. Siinähän se nyt sitten. Onko se nyt jo syttynyt? Oh. Ai. Kun en mä muista, siitä on niin kauan. Mä oon sitä joskus käyttänyt, mutta en muista. Miten se tuo savua, tuo suut ja silmät täynnä. Nyt odotellaan. Tästä on mennyt vaan joku eläin. Niin jo. Kuvaakohan se sun? En tiedä, mutta heippa vaan, hyvä retki. Mistä sää? Tuolta järvenjäältä käveltiin tänne. Niin. Makkaran paistosta. Minkä takia sen vastakuvat? Hassua. Ei sua näykään. Ketä? Sua. Täällä järvenjäällä. Vähän kyllä hirvitti, mutta on täällä aika vahvat jäät. Tuolta tulee meidän jäljet ja